Siellä lammella näkyy myös sitten sammakoita. Ja sammakkoleikki onkin varsinainen aikuisten kuntosalileikki, mikä tekee ihan hyvää, varsinkin jos siellä on etätyöläisiä aikuisissa. Ja nyt me lähdetäänkin liikkeelle näin, että me ollaan siellä sylissä, kannattaa olla tuolilla, vähän siellä pikkasen reunalla istua. Ja me lähdetään täältä köröttelemään ja tulee näin, että pienet sammakot, ne lystikkäitä on. Ja nyt kun nostetaan lapsia, niin muistetaan, että kun ne meidän punnukset koko ajan kasvaa, niin pidetään oma selkä suorana, napa selkärankaa kohti, korsetti napakkana sieltä, saadaan hyvä nostoasento. Ja jos on oikein isoja lapsia siellä, niin tämä on aivan ihana leikkiä heidänkin kanssa, mutta koska voimat voi ehtyä siinä jossain matkalla kappaleen varrella, niin tehdään niin, että voitte sinne myöskin tiputtaa sinne jalkojen väliin. Lapset ottaa silloin omilla jaloilla vastaan sieltä ja saa harjoitella vähän sitä ponnistusta. Lapset laitatte silloin, jos teillä on omat jalat menossa sinne lattiaan, niin laitatte koukkuun ja sieltä aina ponnistatte koukun kautta, niin on, saa hienot ponkut aikaiseksi. Eli pienet sammakot, ne lystikkäitä on. Ja sitten meillä on ei korvia, ei häntää laisinkaan, ei korvia, ei häntää laisinkaan. Ja sitten meillä tulee semmoinen väliosio, jossa voi lähteä sitten poukkuttamaan joko ylöspäin, voi körötellä, taikka sitten isommat voi lähteä ihan itsekin pomppimaan sitten sammakkohyppyjä siellä lattialla. Ja lähdetäänpäs matkaan. Mä huutelen sitten aina, että milloin mikäkin tulee. Ensin tehdään 4 kertaa ja sitten tehdään 2 kertaa. Sieltä valmiina otetaan vauhtia. Pienet sammakot, pienet sammakot. Ylös. Ne lystikkäitä on. Pienet sammakot, pienet sammakot. Ne lystikkäitä on. Pienet sammakot, pienet sammakot. Ne lystikkäitä on. Pienet sammakot, pienet sammakot. Ne lystikkäitä on. Sitten käännetään korvia. Ei korvia, ei korvia. Ei häntää laisinkaan. Ei korvia, ei korvia, ei häntää laisinkaan. Ei korvia, ei korvia, ei häntää laisinkaan. Vielä kerran. Ei korvia, ei korvia, ei häntää laisinkaan. Nyt lähtee vapaat hypyt. Voi pomputtaa tänne tai alas. Tai sitten voi itse hyppiä siellä pienimmät, siis isoimmat. Pienet sammakot, vielä toinen kerta.